Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi. No niin, KuPSin mediakorneri täällä taas, terve. Tuomas Rannankari, tervetuloa Savon Sanomat Areenalle spekuloimaan. Joo, kiitos, ja kiitos. Otetaan tähän alkuun nyt heti kysymys, että onko Tuomas Tume Rannankari jalkapallo lomalainen vai eläkeläinen? No varmaan tällä hetkellä vähän molempia, että sanotaan, että ammattilaisura on hyvin todennäköisesti ohi, että siinä mielessä eläkeläinen, mutta sitten se, että en ole nyt ollut jalkapallossa kauheasti mukana, niin ei tarkoita sitä, etteikö vielä jossain vaiheessa olisi, että ehkä siinä mielessä lomalainen. No, mutta tuonne kentälle katso, että jos Murillolla tuolla tulee joku pipi, niin pystyt paikkaamaan tuosta vanhoilla rutiineilla. No totta kai. Vaikka ei sillä ole mikään ihan älytön hinku ollut, että on ollut ihan mukava katella pelejä ja olla sitten niin kuin muissa hommissa. Tiedän tunteen. No niin, sitten suoraan asiaan. Eli sunnuntaina 15.9.18.30 tässä kentällä pärähtää KuPS HJK. Jos puidaan vähän kummankin joukkueen runkosarjaa, se on pelattu ja nyt alkaa mestaruussarja. KuPS ja HJK on lyhyet analyysit kouluarvosanoilla ja sitten vähän, mitä tapahtui, miten meni. No jos lähdetään KuPSista, niin mä lopulta antaisin jopa 9 arvosanaksi, että kauden alku oli hankala ja peli ei oikein kulkenut, mutta silti pisteitä tuli jopa niin kuin, ei nyt kiitettävästi, mutta hyvin. Mikä mahdollisti sen, että nyt sitten kun peli kulkee, niin on täysin realistiset mahdollisuudet voittaa mestaruus. Että siinä kesän korvilla niin minun näkemyksen mukaan niin puolustuspelaaminen saatiin tosi hyvään vuosiin. Että semmoinen matalalla puolustaminen, joka mahdollistaa sit sen, että KuPSi pääsee, että pystyy pitkiäkin aikoja puolustamaan ja sitten kun saadaan pallo voitettua, niin KuPS on varmaankin sarjan paras vastahyökkäysjoukkue, niin pääsee käyttää sit sitä vahvuutta. Ja toisaalta sitten myös se niin kuin prässipeli ylhäältä, niin se parani tosi paljon siinä kesän korvilla. Et jos ajatellaan vaikka Interi vieraspeliä ja kotipeliä, niin vieressä oltiin keväällä tosi isoissa ongelmissa just minun mielestä prässipelin suhteen, että Interi pääsi jatkuvasti pelaamaan semmoisiin vaarallisiin väleihin vaarallisille pelaajille, mutta sitten taas kotona niin ei Interi oikein saanut mitään aikaisemmin, kun se prässäs tosi hyvin. Ja pääsee sitten ehkä jopa, anteeksi käytän lätkätermiä, niin paineistaa sitten sillä kovalla prässipelaamisella. Et mun mielestä lopulta sitten se arvosana nousee ihan 9, että nyt on kaikki auki. Eli KuPSille 9, Tume savolaisena. Sulta on pakko heti kysyä, että ootko kuullut ikinä lyhyestä analyysistä? On joskus, mutta minun kohdalla se ei sitten jotenkin kuitenkaan päde, että mä tykkään vähän puhun lämpimiksi. Niin. Siinä nuori maalitykki Eetu Rissanen viime A-junnupeleissä hattutemppu. Okay. Hattutemppu, että odotetaan Ukolta tänä vuonna tai seuraavana vuonna sitten kovia juttuja. Mutta nyt näin niin kuin vinkkinä toi äsken, että nyt HJK:sta analyysi lyhyesti. No HJK ehkä mulla tippuu 7 sitten kuitenkin arvosana, että lähtökohdat tietysti ja kaikki odotukset ja resurssit ja kaikki, niin olisi pitänyt pystyä parempaa, että peli ei ole kuin ajoittain ollut sitä, mitä se voisi parhaimmillaan olla ja tuloskin ja sijoituskin kertoo sen, että ei ole onnistuttu ihan niin kuin olisi pitänyt. Eli parannettavaa varmasti jäi. Oh. Klubille. No, jos nyt puhutaan tuosta sunnuntain pelistä ihan pelinä, niin millainen HJK siellä on tulossa Savon Sanomat Areenalle? Veikkaan, että itse ainakin oma arvio, että tuskin tulee tänne, että vieraista piste on hyvä. Nyt tiedetään tilanne, että varmaan tarvitsevat enemmänkin kuin 1 pisteen, mikäli haluavat säilyttää jonkunnäköiset mitalitoivet. No kyllä, niin kuin minunkin ajatus on, että HJK:lle kelepaa vaan voitto ja tavallaan KuPSilla on se hyvä tässä, että voitolla niin sysätään HJK oikeastaan sit mestaruustaistelusta lopullisesti ulos ja tasapelikin vaikeuttaa tosi paljon HJK:n niin mahdollisuuksista päästä tappelemaan sit mestaruudesta. Tämä niin lähtökohdiltaan KuPSille niin hyvä mahdollisuus ja HJK
sitten niin kuin on pakkovoito, että HJK pelaa vähän niin kuin selkä seinää vastaan. Eli sysätään paineet vierasjoukkueelle tällä kertaa? No ehdottomasti. Kyllä. No sitten jos otetaan sieltä yksittäisiä pelaajia, miten HJK:ssa kuumia pelaajia ja KuPSissa kuumia pelaajia, löytyykö nimiä sieltä, että ketä kannattaa seurata? No kyllä tietysti HJK on nyt tuore hankinta, tai niin tuore, mutta kuitenkin Petteri Forssell niin on semmoinen, joka pystyy henkilökohtaisella panoksella kääntämään pelejä. On sitä jo tehnyt tässä tulonsa jälkeen. Sitten toki Riku Riski, pitemmän aika luotettava huippuyksilö HJK-hyökkäyspelin niin kuin tärkeimpiä pelaajia. Ja sitten Tim Väyrynen luo vähän erilaisen uhkan kuin mitä HJK:lla alkukaudesta oli, että pystyy suojaamaan palloa, pitämään palloa ja tekemään maaleja. Että kyllä siellä semmoista tulivoimaa ja hyviä pelaajia on, että ei KuPS tule helpolla pääsemään. No jos katsotaan tuonne edustusjoukkoja siellä just treenaa, niin ketäs tuolta nostetaan esille? No sieltä on tietysti, itse tykkään aina Ilmari Niskasen tuo esille, että Immi on semmoinen, pelaa sydämellä KuPSille ja yrittää aina kaikkensa ja sitten kun onnistuu, niin riemu on rajautu, mutta sitten jos tulee epäonnistumisia, niin senkin näkee kyllä aika pitkälle, että Immi on semmoinen yksi meikän suosikki pelaajista tässä. Ja sitten tietysti Pennasen Petteri on korvaamaton palane, ollut pitkään jo palloseuran pelaajisto, että siitä nyt ei varmaan tarvitse ihan hirveästi syitä sille ruveta tässä puhumaan. Ja sitten nyt viime aikoina Ats Purje, vanha nuorettuneen niin syksyn tulleet. Joo, kuulemma mukaan viimeistä vuotta, mutta tuommoisella maalitahilla niin. En jaksa uskoa, että vielä eläkkeelle jää. Ei varmasti, ja kyllä Atsista näkee, että aina sitä niin kuin tahtoa löytyy ja niin kuin on taas osoittanut, niin ihan huippupelaaja Veikkausliiga. Joo, ja meikäläisen mittapuulla nuori pojan Kloppi. Kehityskelpoinen niin. Junnu. Niin, no kukaanpa ei olisi. Niin, kiitos. Joo. Sitten sunnuntain peli, tossahan se nyt pelataan, 18.30, panokset on kovat, lähtökohdat on spekuloitu. Nähdäänkö jalkapallo, opiskelija, lomalainen, eläkeläinen sunnuntaina lehtereillä? Nähdään kyllä, minä olen tuossa itse asiassa aitioisäntänä, että ihan katsomusta ei. Oho, ei ihan VIP-tiloissa. On ihan puku päällä, se harvinaista meikäläisille. Joo, ei mitään, Mediakorneri kiittää tumeat spekuloinnista. Kiitos. Ja nähdään, palloilla lähde mihinkään. Nähdään sunnuntaina Savon Sanomat Areenalla. Welcome! Jalkapallo on aina ollut iso osa elämääni ja pelikentillä unelmistani on tullut totta. Jalkapalloilijan peliura ei kuitenkaan kestä ikuisesti. Pelaamisen ohella panostan tulevaisuuteeni opiskelemalla. Savoniassa ymmärretään yksilön tarpeita, joten urheilun ja opiskelun yhdistäminen sujuu vaivattomasti ja pystyn antamaan itsestäni 100% niin kentällä kuin koulussakin. Olen Ella Vanhanen ja opiskelen Savoniassa restonomiksi. Kiitos Savonian, voin panostaa fudikseen myös täysillä. Hae Savonia ammattikorkeakouluun ja löydä oma tiesi ammattilaiseksi.